de apostar, hey, es hora de ganar, hey. Moikka! Mä oon tullut yllätyksenä Turkuun. Norla ei tiedä, että mä oon jo täällä. Mun piti tulla vasta huomenna. Mä lähden hakemaan nyt lenkille. Katsotaan mikä on reaktio. Mä tiedän, mun piti tulla myöhemmin, mutta mä tulinkin jo nyt ja me lähdetään saman tien nyt lenkille. Sulla on 10 minuuttia aikaa laittaa treenikamat päälle ja vedetään lenkki. Jutellaan sitten. Täällä ollaan. Mä tuun hakemaan. Joo, mä kauan vessanaan jähtiin ja sitten mä olen valmis. Joo! Sitten mentiin. Campeón y gol, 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 gol. Nos la han dando pateando el balón y gol, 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 gol. Por ley sigo siendo el favorito. Ah, ya tengo mi destino escrito. Tiro de esquina, salto y grito. Ah, de nuevo la historia repito. Oh, es hora de apostar. Hey, es hora de ganar. Hey, es hora de luchar. Hey, vivir hasta triunfar. Hey. Okei, nyt se on ohi. Yes. Hienokin jaksoit. Tosi hyvä. Okei, kohta 3 viikkoa takana. Kyllä. Sä oot tehnyt tosi kovaa työtä. Mä näen muutoksen sussa. Miltä susta itsestä tuntuu? Tuntuu parempi kuin mitä. Pakko On istua tosi hyvä. Että Kuva. kyllä. Jassaan niin paljon kuin aloitin. Jaksat paremmin? Joo, jassaan paljon paremmin. Kyllä. Okei. Pakko istua. Onko ollut mitään ongelmia? Ei mitään vaan kuin mulla on ikävä paljon ruokaa mitä en saa nyt. Et saa syödä, tekee mieli. Ja Mut tiiäksä, mulla on vähän se tilanne vastaan takia kauessa ja okei, niin sulla on ollut ummetusongelmia ja se on ihan normaalia, että kroppa reagoi silleen, että kun ruokavalioon tulee radikaali muutos. Muutos ja sulla ei ole aina paino puonut niin kuin on pitänyt puota. On ollut vähän kommunikaatiokatkoksia ja näin poispäin, ollaan jouduttu tekemään muutoksia. Mutta se on tosi hyvä, että sä oot ilmoittanut mulle kuitenkin siitä, että maha ei ole toiminut, paino ei ole puonnut. Mutta sitten kun ollaan tehty nämä korjaukset, niin tilanne on korjaantunut. Et se on tärkeää, että sä ilmoitat mulle. Ja joo. Ei mitään, meillä on 5 viikkoa vielä aikaa. 5 viikkoa vielä ja vielä loppuelämä. Joo, jassaan hyvin, kyllä. Mun sana. One goal. Joo, one goal, let's go. Mun sana jäkkää, että nollan pystyy. Mä en luuttaa. Et ikinä. Mä oon tosi ylpeä susta. Se on siinä. Et sä teet tän kaiken ja mä tiedän, että tää ei oo helppoa artistina. Artistina sulla on koko ajan kiire ja se vaikuttaa aina sun painoon, kun sulla on keikkaa eessä ja rytmi on mikä stressiä on, joskus kaikki. Siinä on monta juttua. Kyllä. Ja sun pitää olla kuitenkin armollinen itselle, että koitat olla stressaamatta. Sulla nousee muuten kortisolitasot, mikä vaikuttaa sitten siihen painon tippumisen hidastumiseen. Ja monta juttua, mitkä pitää ottaa huomioon, mutta sun ei tarvi huolehtia mistään. Teet vaan mitä mä sanon ja kaikki menee. Oot ahkera, treenaat kovaa, syöt niin kuin pitää, oot iloinen, onnellinen. Kyllä. Nautit elämästä ja siitä, että tää ei ole pelkästään 8 viikkoa kuin loppuelämä. Me voittaa. Yes. Yeah. Ready to continue on going. Ya tú sabes. Moi moi.
Kädet tukevasti. Näin. Kanta kauempaa. Joo. Ja tähän. Joo. Okei. Es el momento de salir a festejar. Let me see you wine, mami. Let me see you wine, mami. Ay, pásame la botella que hoy vamos a festejar. Bajo el sol y las estrellas me invitaron a cantar. Te digo esta rumba bella al mundo internacional. Es para ti, es para... Pysy vaan siinä, jatka vaan. Sä vaan nostat. Hyvä. Nosta, nosta, vielä jaksaa. Ylemmäs, ylemmäs, hyvä. Nosta, nosta, hyvä. Hyvä, anna mennä vaan. Just noin. One goal. Anna mennä. Vielä vaan, hyvä. Hyvä, jaksaa, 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 jaksaa. Pidä ylhäällä, pidä, pidä, pidä. Mä vedän vastaan, pidä siellä ylhäällä. Vielä 2, vielä 2, vielä 2. Vielä 1. Pidä. Vielä kerran. Vielä kerran. Pidä. Hyvä. Hienoa. Tää oli joo. En mitä sanottaa. Okei. Tehdään lopuksi vielä vähän kylkiä ja mun vuoro valita väri. Väri. Ole hyvä. Missä pinki? Mulla on punainen missä pinki. No ei. Ei sovi. Okei. Tää on kerran. Mut se on raskaampi. Tää on paljon. Noniin. Okei, anna. No. Joo. Joo. Olis sä mutta muut kouluja? Ehkä oli parempi jotain pinkiä. Okei, mennään. Hei. Hei. Ei mitään. Mä menen hakee pinkiä joo. Dale, ponte bien crazy, mami. Show me how we dance el mambo en Miami. Trinidad, tu Jamaica, les guayne. Cuba y Puerto Rico danzando pa' mí. Follow me y dile a tu amiguita que la noche está buena pa' hacer cositas. Follow me, que el Norlan invita. Y no para hasta que salga el sol, mamita. Norlan sitten sun viimeinen treeniliike. Katso. Eli 12 kertaa eestä. Ei, vamman on tuota. No. Joo. Ei. Yrit 10 kertaa ympäri. Okei. No ei nyt sentään, se oli vitsi. Ei. Annina. No. Okei. Eiköhän tää No viime. voi. Nyt me ollaan tehty kovasti töitä. Hienosti Kiitos meni. paljon. Kiitos. Tosi hyvä. Nyt lähetä. Norlangen missionario sanoi kiitos. Kiitos Tahti paljon. tykäksi. Muistakaa katsoa. Ja tu sabe. In the house. Let's go again. Paljon toita, mutta jässä. Ja tata. Lupa Tää lähtee. lähtee. Ja tu sabe. Moi mi gente. Ja tu sabe, Norlan in the building. In the house. My house. Sunnuntai aamu. Tänään mä tein jo aamulenki. Ja nyt sun aika menee sekä miten menee mun paino. Tule mukaan. Mä otan pois mun mukaan. Toivottavasti saa. Jutessan 7,2. Eli paljon sulla on pudonnut paino tämän viikon aikana? 40 kilo. 800 grammaa. 800 grammaa. Olen tosi tyytyväinen. Ja valmis jakka, homma. Kyllä, mulla on vielä, oli 8 viikkoa, mutta mulla on vielä 5 viikkoa jakko. Ja kyllä, minä jäsän. Norlangen missionario sanoi kiitos paljon tahti tykäks. Ja tu sabe. Vaya! ¿Qué hola, dime? ¿Cómo está la comida? Onko paljon chiliä? Joo, paljon. Tämä ei ole mitään suolaa. Tää on niin kuuma. Norlan syö joka päivä chiliä. Joo, tää on niin hullu. Mutta mä syön tämän, koska mä en syö mitään.
Eso es lo que va, papá. Eso es lo que estamos comiendo. Me sono in palio chilistä ja ei mitä suolaa ja Tulinen ruoka. tulinen ruoka. Joo. Karibialainen, mutta tulinen. Mut miksi pitää syödä tulista ruokaa? No, sen takia se polttaa paljon rasvaa ja auttaa jäässä niin hyvin. Joo, mutta ajattelee, katsotaan. Onko pakko mä syödä? Sun ei tarvii, Normanin tarvii. Joo. Sitten kohta tulee näin. Noniin, ja sitten kohta mä tuun näin. Que hola mi gente, what my people, no la misionario de Party Master Main. In the house, right now, Bandi Training. Ya tú sabes, aquí tengo my drums. Esnet, Guayna. Nuevo drums for my band. Suénalo. Dale aquí. Hey, mira pa' acá, ¿qué te pasa? Mira cómo llegan los lajes en la casa. Mira lo que copia pa' todos los WhatsApp. Mira que te vengo yo copiando con todo. Mira que coqueño y todo. No le han misionario, dice sí, dice no. Pa' arriba todo el tiempo. Ah, ¿qué pasó? Mira que a mí sí me la changó. Con el aquí no ando yo. Para que tú sepas, mira cómo la formó. 1, 2, 3, 3, 3, 1, 2. Mira cómo te doy los gatos. Aina. ¿Suena o no suena? ¿Suena o no suena? No le dan misionario. Live apollas for 3 nights. 12, 13, and then 19. Everybody's welcome to party. Ya tú sabes. Yes. Norland es misionario. Yo welcome to my carnival. Yeah, Caribbean Connection. Once again.